Tervetuloa Tinken kanavalle uuden Ralli SM V-Lokin pariin. Pohjanmaan ralli starttaa tänään perjantaina. Täällä on huoltoparkissa jo melko kuhina päällä, niin kuin äänestä taustalla kuulee. Mennään katsomaan, millainen viikonloppu tässä tulee. 2 päivää täällä ajalla. Mennään huomenna ja katsotaan, mitä sinne käy. Hyvä siitä tulee. Tulee siitä. Mitä tehdään yleisyölille mäyräkoiralle? Yleisyölille mäyräkoira. Mä oon koira-ihmisiä, niin sinä ainakaan mitään ilkeitä tehdä. Tietää nälässästä vähän aikaa. Noniin, tsemppiä huomista. Kiitos, kiitos. Mitä laittaa Markus Manninen grillimakkaran viereen, kun kunnolla rillata? Tää on hiilos ensinnäkin. Mä en tiedä, onko se makkaraa, mutta kai siihen nyt paistettua paprikaa vähän maistia. Niin. No, tällä selvä. Ja huomiseen? Huomiseen. Noniin. Kakkospätkällä vähän tuntui, että tuli hyvin, mutta silti tuli turpaan. Että. No, sitten päätettiin, että vedetään nyt sitten. Ja kun veripoika on jo kakkosella jäljet selkeä, niin sitten niin, varmaan on vähän. Kyllä nyt tie riittää ainakin toistaiseksi onneksi. Kyllä siellä tilanteita nyt on ollut, mutta. Toivotaan, että se huomenna riittää tietysti. Mitenkäs Koskilammilla, nyt kun tässä juhannus lähestyy, niin mitä Heikki laittaa grillimakkarat viereen juhannuksena? Varmaan keskiolut. No niin, tällä selvä. Näillä mennään. No niin, mitä hernekeitto on huomitellut? No en tiedä, hernekeitto, joku keitto pitää varmaan syödä, että vauhti vähän nousi, päästään 5 sakkiin. Mutta nukutaan hyvät työjuunet ja syödään hyvin ja keskitytään oikein kunnolla huomiseen, niin eiköhän se parane. Kyllä se parane. Nyt kun ollaan Pohjanmaalla, niin pakko kysyä, että niin onko roikoutellut? On se vähän. Jossain meinas mennä vähän, että oli jotain tiukkoja paikkoja, mihin yritti ehkä vähän liikaa, niin kyllä se meinas se takarengas pudota sinne ojaan, mutta sehän kuuluu lajiin. Kyllä, kyllä. Pohjanmaalla roikoutella tarkoittaa, että ollaan munasillaan. Ai jaa, no kato, mutta se nyt on sama asia, mutta senkin voi olla, että siellä jollakin vilahti, mutta ei ainakaan itsellä henkilökohtaisesti. No niin, ei muuta kuin tseppiä vaan. Kiitos paljon. Yeah.
Siinä oli tämänkertainen ralli-vlogi Pohjanmaan SM-rallista. Jatketaan tästä sitten Laitilan suuntaan Turku SM-ksi, mikä mä sitä tässä nyt olekaan sanonut koko tämän päivän viikonlopun aikana. Rally Estonia ja Neste-rallin kautta sinne. Mars, mars. Kiitoksia katsojille.